Kristuksen länget, kirjoittanut Marjo Mustonen. Ensi sunnuntain aiheena on Jumalan huolenpito. Jeesus opettaa, että Jumalan uskovan ihmisen ei tarvitse kantaa murhetta kaikista mahdollisesta. Taivallinen isä pitää hänestä huolen ja auttaa häntä etsimään sitä, mikä on tärkeintä. Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttaan. Näin Jumala vapauttaa hänet tekemään hyvää lähimmäisilleen. Kristitty muistaa Jeesuksen sanat. Autuaampi on antaa kuin ottaa. Näin ohjeistaa aiheesta kirkkokäsikirja. Sunnuntain raamatun tekstit puhuvat myös taakoista ja kuormista. Diakonin merkissäni lukee teksti. Kantakaa toistenne kuormia. Tuo lause tuntuu kauniilta, mutta raskaalta tehtävältä. Uudessa raamatun käännöksessä asia ilmaistiin hieman toisin. Kantakaa toistenne taakkoja, niin te toteutatte Kristuksen lain. Joka luulee olevansa jotakin, vaikka ei ole mitään, pettää itsensä. Kukin tutkikoon vain omia tekojaan. Silloin hän voi ylpeillä vain siitä, mitä hän itse on, vertaamatta itseään toiseen. Jokaisen on kannettava oma kuormansa. Ymmärrän tuon niin, että toistensa auttaminen on arvokasta, mutta ilman arvostelua ja itsensä nostamista toisen yläpuolelle. Jokaisella on oma tiensä ja tehtävänsä, oma kuormansa. Niitä ei ole tarkoituskaan ottaa pois, mutta toisen taakkaa voi keventää rohkaisemalla ja tukemalla toista hänen tiellään. TCE-yhteisön sivuilta löysin pohdintaa samasta aiheesta toisen raamatun kohdan kautta. Matteuksen evankeliumista. Sieltä löytyy ajatus ikeestä, eli eräänlaisista längistä, jotka yhdistävät meitä ihmistä ja Kristusta. Vedämme yhdessä kuormaa kuin hyvin valjastetut härät. Jeesuksen sanoin, tulkaa minun luokseni kaikki te työn ja kuormien uuvuttamat, minä annan teille levon. Ottakaa minun ikeeni harteillenne ja katsokaa minua. Minä olen sydämeltäni lempeä ja nöyrä. Näin teidän sielunne löytää levon. Minun ikeni on hyvä kantaa ja minun kuormani on kevyt. Herra, auta aina, etten ketään paina, etten toisten taakkaa suuremmaksi tee. Vierelläni kulje, askeleeni ohjaa, etten väisty, milloin kutsut auttamaan. Virrestä 509.